HPK-hyökkäjä Markus Nedonen, tervetuloa kerhoon. Kiitos paljon. Olet ollut jo tuossa ennen lomia tai ennen omatoimijaksoa joukkueen mukana. Millainen nippu on kasassa ja millainen fiilis teillä on? No joo, 3 viikkoa kerkesi olla siinä mukana, että osa oli kerennyt jo aloittaa reenit ja reenata vähän pisempään, mutta vähän 3 viikkoa kerkesin mukaan ja on kyllä mukavaa porukkaa ja hyvin kerettiin siinä 3 viikossa kyllä vielä reenata ja kerkesi tutustua sopivasti ennen omatoimijaksoa noihin porukkaan ja on kyllä tosi hyvä fiilis. Sun viime kausi oli ihan onnistunut pisteidenkin valossa. Mitä tuumaat viime kaudesta itse? No joo, pisteitä tuli ihan hyvään tahtiin, mutta se aina tietysti, kun vaikka pisteitä tulee, mutta jos joukkue ei voita, niin ei niistä ihan samalla lailla iloitse itsekään. Että se ei tietysti Vaasassa mennyt suunnitelmien mukaan joukkueella se kausi. Sitten tuli itselle Henkko-uralle hieno mahdollisuus päästä loppukaudeksi Tapparaan. Ja tietty tuossa tapauksessa, kun saatiin se niin sovittua Sportiin ja Tapparan kanssa pääsin sinne lähteen, niin se oli kyllä hieno kokemus itselle. Mitä sitten Rinkelinmäki tulee sinussa ensi vuonna rakastamaan? Mitä sä tuot kerhoon? No mä toivon ainakin, että mä tuon paljon semmoisia yllättäviä tilanteita tuonne hyökkäyspäähän ja tietty maaleja ja pisteitä, että niitä mä yritän värkätä parhaani mukaan ja semmoista ilosta ja positiivista meininkiä. Ensimmäinen ottelu HPK-paidassa perjantaina Valkeakoskella. Mitä odotat peliltä Sibiriä vastaan niin itseltäsi kuin joukkueelta? No aika mielenkiintoinen peli varmaan tulee, että en ole koskaan itse pelannut tuollaista KHL-porukkaa vastaan, että he kumminkin pelaavat vähän erilaista jääkiekkoa täällä Suomessa, mutta ihan hyvillä mieli, että nyt on hyvin kerennyt olla jäällä ja saatu reenattua ja vähän noita pelikuvioita käyty läpi ja tuon Paajasen ja Turusen kanssa on nyt reeneissä ollut ketjuna, että pelaan niiden kanssa huomenna ja eiköhän siitäkin hyvää tule, että kyllä rupeaa pikkuhiljaa löytyy sieltäkin kemiat kohille. Treeneissä on voinut ehkä huomata, jos on niitä käynyt katsomassa, että teidän ketjulla on se verkko heilunut aika tiuhaan tahtiin, niin onko sitä luvassa heti perjantaina? No toivotaan, että nyt on kumminkin vielä elokuun alku, että se on aina, että pitää saada sitten peleissäkin ne verkot heilua eikä pelkästään reeneissä, mutta siitähän se aina lähtee, että reeneissä onnistut, niin sitten se tulee vähän niin kuin helpommin myös peleissä. Että toivotaan, että niitä on lisää huomenna tulossa. Taustalla kuuluu rakennusääniä ja Elofestia rakennetaan parhaillaan Ritariareenaan. Putoisiko itselle toi Yön Maija Vilkkumaa ja Arttu Viskari? No, kyllä mä itse tykkään paljon suomipoppia kuunnella ja suomalaista musiikkia muutenkin, että ei ne ihan listan kärkipäässä ole mulla suosikkibändejä, mutta kyllä ne menee. Ehkä nähdään huomenna tai ylihuomenna Ritariareenassa ja huomenna Valkeakoskella. Ehkä. Kiitos. Kiitos.